Hyvää iltaa, katsojat. Ajattelin tehdä kanavalle pitkästä aikaa jotain sisältöä ja tämmöisen pienen unboxausvideon, kun kolahti tuossa päivänä muutamana tämmönen paketti, litteä, vähän reilun 10 levyinen postiluukusta ja tietokilpailukysymys. Mikä avoimesti elokuvasensuurille piruileva kappale oli 87 syksyn sävelessä voittaja, lehdistön suosikki ja varsinaisen kisan 3. Katsotaas. Vähän tälleen kömpelöä käsivaralta ja ilman jalustaa sun muuta, mutta tämä onkin muuten hyvin pakattu vielä johonkin tämmöisiin koviin kirjakansiin. Syksyn sävel 87. Lehdistön suosikki ja 3. sija. Juha Vainio, Rajaseudun Rambo. Tuleepas sieltä. Ja 87 meillä samana vuonna säädettiin tämä videosensuurilaki, joka rajoitti aika merkittävästi elokuvien jakelua ja pakotti leikkaamaan varsinkin toiminta- ja kauhuelokuvia hyvin merkittävästi. Ja tässä kappaleessa näkyy kyllä hyvin vahvasti Juha Vainion asiantuntemus ja perehtyminen eri aiheisiin. Että hän ei vain laula ajankohtaisesta aiheesta, vaan hän on myös oikeasti perehtynyt ja se huomaa pienistä detaljeista sanotuksessa. Ja milläs nopeudella tämä oli? Ei tällä. Joo. Ei tosiaan ollut 33 kierrosta minuutissa, vaan ne ilmeisesti 45. Ja uutta yritystä. Keskellä on ränsistynyt talo. Tokko asua voi siinä ihminen. Ei kai elä jälleen Rajaseutu Salo. Saata tarjota kuin pelkän kurjuuden.
Mutta keskiyöllä syttyy tölliin valo, joka loistaa maagisesti säteillen. Tämä noituuttako on, ei vaan Alvar Johansson siellä salaa virittelee videon. Kuva ruudussa mies miestä kalauttaa, se riemun Alvarille rintaan palauttaa. Ei Suomen salomailla vapautta millään lailla voida kahlita milloinkaan. Ei viihe on rajua, mut ei tajua, korvessa totuttu on toimintaan. Alvar antennitsa latvaan veti näreen, kaikki filmit ajoissa hän taltioi. Sillä aavisti tän ajan hengen äreen, holhousyhteiskunta kaiken sensuroi. Miesten esiin ottaa nauhan tosi järeen, kukaan virkamies ei sille mitään voi. Katso Alvar Johansson, kuinka Vito Corleon tempaa polttoon alta pumppuhaulikon. Vito Corleon tempaa palttoon alta pumppuhaulikon. Erittäin ajankohtaista elokuvasensuurille piruilua vuodelta 1987 ja ajankohtaista tänäänkin. Jos oikein innostun, niin saat alkaa tekemään videoita vähän enemmänkin. Kiitos.